No, Julia Autio tässä, hei. Päivää, hauska tutustua. Mä etsin semmoista tyyppiä kuin pikkuja. Voi saakeli! Sen verran sanon vaan, että vaarallisen paljon alat kuulostaa äidiltäs. Miten niin? Sitä paitsi, mutta yhden palveluksen mä sulta pyytäisin. No, sanotaanko nyt näin, että tuletko sinä minulle vaimoksi? Mitäs sanot? Joo. Vaikka nyt on muutama suoniko, jota ei muutama liika kilo, niin ei sen pullo tarvitse mihinkään kadottaa. Paketti hiivaa. Paraskin puhumaan. Luuletko, että Kari olisi kertonut jollekin? Ehkäpä. Meidän netti on hävinnyt. Ettäis yhtään häviä. Joo. Kiitti. Rouva, täällä olisi pupupöksy. Noin, olkaapa hyvä. Hyvä rouva, se 2 euroa. Se on siellä ylähyllyllä sen pesäpallomailla. Vieressä siellä, siinä just siinä, siinä. Ihan kohta tullaan, ihan kohta. Tullaan. Yksi lommo tässä kyljessä ei mitään haittaa. Nämä on ihan hyviä säilykkeitä. Ei näistä mitään alennusta anneta. Kiitos vaan kahvista. Ai hei. Hei. Ja höpö. Hyvä, tai niin kuin tuli tätä. Mun täytyy puhua sun kanssa. Kaikesta ne ihmiset jaksaakin valittaa ja vinkuu alennusta. Hei, tän kunniaksi me juodaan kyllä kakkukahvit. Mitä? Ai niin, mä haen sulle puhtaan pyyhkeen. Saippua varmaan löytyy Sepolta. Helvetti. Ovi auki! Avaa!